Jämerän rakentamiseen sisältyy yksilöllinen suunnittelupalvelu. Talon toimivuus, tyylikäs ulkonäkö ja sopivuus tontille ovat kaikki osa Jämerän rakentamista. Ja kun ammattilainen on mukana suunnittelemassa, myös kustannukset pysyvät suunnitelluissa raameissa. Arkkitehtisuunnittelun vapaus säilyy ja samalla valintojen vaikutus talon rakennuskustannuksiin on tiedossa koko ajan. Unelmien jämäräkoti suunnitellaan täysin yksilöllisesti ja perheen toiveet huomioiden. Yksilöllisiä piirteitä ovat tyypillisesti täysin asiakkaan tarpeisiin räätälöidyt tilat ja sitä haluttua tyyliä edustavat julkisivut persoonallisine yksityiskohtineen. Ja me suunnittelijat rohkaistaan asiakkaita siihen miettimään sitä, että mitkä on ne omat toiveet ja unelmat ja toteuttamaan niitä ratkaisuja rohkeasti sen pohjalta. Pitääkö olla sauna, jos sitä ei käytetä? Tehtäisikö sen sijaan iso kylpylämäinen pesuhuone? Ja siinä suunnittelun aikana on erittäin tärkeää keskustella paljon ja rauhassa, kyseenalaistaa, pyöritellä erilaisia vaihtoehtoja. Kaikille pitää olla tarpeeksi tilaa, niin ihmisille kuin tavaroille, ja niiden tilojen tulee olla käytännöllisessä suhteessa toisiinsa. Miten vaatehuolto, varastotilat toimii, miten kulkureitit menee, onko etätöihin tilaa ja rauhaa, milloin istuskellaan ulkona, milloin sisällä. Ja sitten myös elämäntilannetta ja sitä tulevaisuutta kannattaa pohtia. Että kun ne perheen pienet lapsukaiset muuttaa omaan kotiinsa, niin miten sitten hyödynnetään ne tyhjiksi jääneet huoneet vaikkapa harrastetiloiksi. Arkkitehtisuunnittelussahan lukitaan kustannukset jo suurilta osin, koska kustannuksiin vaikuttaa se talon koko, muoto, ratkaisut. Ja arkkitehtihan voi säästää paljonkin rakentajan kustannuksissa tehostamalla niitä neliöitä ja keksimällä sellaisia ratkaisuja, jotka saa ne tilat tuntumaan neliöiltään suuremmilta. Ja suunnittelijalle kannattaa aina avoimesti kertoa se tavoiteltu budjetti, niin hän voi ottaa sitten ne huomioon siinä ratkaisussa. Koska tietyt tekniset ratkaisut on kalliimpia kuin toiset ja voidaan pohtia sitten yhdessä, että halutaanko satsata niihin esimerkiksi näyttävyyden nimissä vai hyödynnetäänkö sitten nämä vapautuneet eurot hieman suurempiin tiloihin. Suunnittelu aloitetaan tapaamisella ja mieluusti tavataan siellä tontilla. Käydään yhdessä läpi ne toiveet ja ajatukset. Ja mitä valmiita suunnitelmia ei tarvita. Et sen sijaan tämmöiset toivelistat, ideakuvat, ne on sitä hyvää lähtötietoa meille suunnittelijoille. Itse olen suunnitellut ihmisille koteja lähes 20 vuotta ja en ole tehnyt yhtään keskenään samanlaista kotia. Sen kodin pitää näyttää ja tuntua oikealta sen asukkaille. Ja monesti näitä on vaikeaa kuvata sanallisesti, mutta kun se oikea ratkaisu löytyy, niin sen kyllä tietää.